vaan sinäkin. Tästä tulee hauskaa. Kaikki mukaan! Hiihtaa! Valmiina! Jussi! Oili! Venkuli! Matkaan vaan. Aika ja paikka vaihtuu. Meidän tie. Se kauaksi meidät vie. Jussin matkat. Matkaan! Hyvä joukkue! Pallo on Jussilla. Jussi heittää. Hyvä! Piste tuli! Yleisö villiintyy! Hyvä Jussi! Kiitos, Venkuli. Pelataanko? Heitellään vuorotellen. Joo! Ennätykseni on 3. Kokeillaan päästäänkö parempaan. Nyt on sinun vuorosi. No niin. Yritä toista koria. Ah, Hyvä! Hyvä! 2 peräkkäin. hyvä joukkue! 3 koria! Minä haen! Ja Jussi nappaa taas pallon. Mitä? Hyvä Jussi, hyvä! Hän kulittaa palloa ja heittää. Ja 4. Onnistuimme. Joo! Onnistuimme! Milloin on minun vuoroni? Ai niin. Anteeksi, Venkuli. Mutta teimme pisteennätyksen. No onhan se totta. Jee, nyt ennätys tee! No niin. Yritän 5. koria. Oi! Minä haen. Minä sain sen! Minä sain Minä haen. sen! Sain sen! Minä Minä sain haen. sen! Minä sain sen! Hei, olipa hyvä koppi. Kiitos Jussi! Hei Venkuli! Hei Oili! Tervetuloa muinaiseen Guatemalaan. Tämä on Maijojen pallokenttä ja peli on juuri alkamassa. Mahtavaa! Tarvitsen joukkuekaverin. Haluatko pelata? Takuulla. Olemme sininen joukkue. Tässä tunnukset. Kiitos. Haluatko sinäkin pelata? Joo, saanko olla cheerleaderi? Katsokaa! Pelataan, voitetaan ja hip hip hip, hurraa! Pelataan, voitetaan, hip hip hip! Kuka sinä olet? Tässä on Pako. Se on meidän cheerleaderi. No hei! Olen Pepi. Olen Paulo. Olemme punainen joukkue. Hei vaan! Olemme sininen joukkue! Olemme valmiina pelaamaan palloa. No niin Jussi. Tässä pelissä saa pisteitä heittämällä pallon renkaan läpi. Joukkue, joka saa ensin 5 pistettä, voittaa. Minä pystyn siihen. Vai mitä? Joo! Voit pomputella palloa käsillä, polvilla, täällä. Voit heittää sen toiselle pelaajalle. Voit käyttää myös reunoja hyväksesi. Oletko Oili valmiina? Valmis. Pelataan. Kaikki valmiina! Peli alkaa! Hyvä Jussi! Täällä. Pepi, syötä pallo. Sainpas. Hei. Näin. Hyvin pelattu Jussi! Piste siniselle joukkueelle! Tämä on kiva peli. Peli käy! Leikiten! Joukkueen väri on Ah! Haluatko kannustaa yhdessä? Valmiina. Valmiina. He, hyvä. Ota kopin. En päästä sinua ohitse. Totta. Hyvä, Pepi. Hyvä. Piste punaiselle joukkueelle. Hyvä! Tää on hauskaa! Heitä pallo renkaasta! Tää on hauskaa! Heitä pallo renkaasta! Valmiina? Valmiina. Jussi, heitä pallo! Jussi siirtyy reunaan. Heittää pallon ja... Näin. Anteeksi, Oili.
Luulin, että onnistun. Kaikki hyvin. Peli ei ole vielä pelattu. Ensimmäinen joukkue, joka saa 5 pistettä, voittaa. Ai, taas on aika kannustaa. Tää on hauskaa. Pako tässä sanoo. Tää on kivaa. Pako tahtoo tuulettaa. Jussi riistää pallon. Hyvä yritys! Punainen joukkue! Jussi ottaa pelin haltuun. Hän on pysäyttämätön. Hän siirtyy nurkkaan, heittää pallon ja... Näin. Wow, punaisella joukkueella on 4 pistettä. Niin, ja meillä on vain 1. 1 vielä ja he voittavat. En tajua. Olen yleensä tosi hyvä pallopeleissä. Niin minäkin. Mitä pitäisi tehdä? Nyt kaikki likoon. Anna mennä, Oili. Ei! Minä haen. Jussi saa pallon. Hän heittää hurjan heiton. Voi ei! Pallo lensi sukkeloon. Miten aiomme löytää sen? Se voi olla missä vain. Älä huoli, Oili. Etsin sen. Ahaa. Näetkö sitä missään? Löytyi! Miten täältä pääsee pois? Kokeilen tuolta noin. Oi. Ei. Täältä ei pääse. Hei Oili ja Venkuli! Miten pääsen täältä pois? Kävele ensin punaista naamiota kohti. Näetkö sen? Punainen naamioko? Tuolla. Nyt sitten kävele sinistä naamiota kohti. Sininen naamio. Entäs seuraavaksi? Nyt kohti keltaista naamiota. Tuossa se on! Hyvä! Kiitos kun autoit minua. Ole hyvä vain, Jussi. En olisi onnistunut ilman sinua. Hei! Siinä se! No niin, Oili ja Venkuli. Aikalisä. Jussi, mitä nyt? Keksin juuri mitä joukkue tarvitsee. No mitä? Yhteistyötä. Oili, kun olet vapaana, huuda täällä näin. Sitten syötän sinulle. Aivan. Ja kun sinä olet vapaa, sanot täällä näin. Niin, ja Venkuli. Niin. Tarvitaan maailman paras kannustus. Mahtavaa! Valmiina. Sininen joukkue. Hyvä! Jussi, täällä näin. Olen vapaa. Jussi syöttää Oilille. Hän heittää. Wow! Sininen joukkue on taas mukana pelissä. Kivaa! Hyvä. Hip, hip, onnista! Laita pallo renkaasta! Heitä tänne! Anna mennä, Jussi. Selvä. Ottelupallo! En voi katsoa. Ei kun katson. Jussi, syötä tänne. Hyvä. Hei! Hyvä! Sininen joukkue tekee voittopisteen. Yleisö villiintyy. Hyvä syöttö. Voitettiin sinun ansiostasi. Olipa meillä hieno peli. Olitte hyvä joukkue. Niin oltiinkin. Hyvä. No niin kaikki, olkaapa hyvä. Wow, onko se palkinto? Ei, vaan paljon parempaa. Tässä on... Popcornia! Hei Pako, koppi! Hieno kuvio! Jussi,
Pallo löytyi. Nyt täytyy mennä. Hyvä peli. Heippa Jussi. Heippa Venkuli. Heippa Oili. Heippa kaikille. Heippa! Heippa Pako. Heippa! Tässä näin. Kiitos äiti. Tehdään ennätys. 1, 2, 3. Hyvä! 4. Minä haen. No niin, siinä on vuorosi. 5. Hyvä joukkue. Tämä on hauskaa. Haetaanko popcornia?